Raumalla tehdään tosi paljon yhteistyötä eri yritysten kesken. No, tämä vaatii tosi paljon semmoista luovuutta ja kekseliäisyyttä ja sitten ihan rankkaa työtä. Raumalla on tosi hyvä meininki yrittää. Pienyrittäjyys vaatii joustavuutta ja luovuutta. Tässä työssä ammattiylpeys on ihan elinehto. Ei voi päästää huonoa tuotetta käsistä. Meille voi hakea töihin myös ilman aiempaa alan koulutusta tai työkokemusta. HK-Scanilla ammattitaitoiset työnopastajat kouluttavat sinut työtehtäviin. Opastusjakso kestää tyypillisesti noin 2 viikosta kuukauteen, jonka aikana opit talon tavat, käytännöt ja työtehtävät. Me järjestämme rekrykursseja. Koulutus tulee työnantajan puolesta, perehdytämme ja koulutamme työn ohella. Tulee olla motivoitunut ja vastaanottavainen oppimaan uutta. Työntekijöitä kannustetaan kouluttautumaan. Työn ohella on mahdollisuus suorittaa liha-alan ammattitutkintoa.